ja ihan omiin näkemyksiin. Ollaan suuren asian kanssa tekemisissä, sellaisen asian kanssa tekemisissä, jossa ihmisen käsittelykyky ja käsityskyky hyvin äkkiä loppuu. Ja mitä keskustelua seurannut, niin aina tullut itse semmoinen toivomus, että hyvin sellainen nöyry mieli ja mieli tässä keskusteltaisiin, eikä otettaisiin mitään jyrkkiä kantoja tai mitään semmoisia pinnallisia heittoja. Ja olen varma, että tässä tämän päivän keskustelussa selvitään näin, että ei näin tapahdukaan, mutta noin muuten, niin me pystytään varmasti sellaisia yksittäisiä tapauksia kuvaamaan ja kuvittelemaan ja sanottamaan, missä tapauksessa eutanasia olisi perusteltu tai missä asiassa se meille nopeasti ajateltuna tuntuisi oikealta vaihtoehdolta. Mutta sitten kun mennään muutamasta yksityistapauksesta lainsäädännön tasolle, että se olisi niin kuin sitä alettaisiin normitettamaan lainsäädännössä, niin sitten me ollaan mun mielestä niin monien ratkaisemattomia ja vaikeiden kysymysten edessä, että noin yleisellä tasolla niin en kannata eutanasian mahdollistamista jotenkin lainsäädännöllä, mutta sitten kysymykseksi jää niin kuin aina tästä maailmasta pakkaa jäämään aina auvinaisia kysymyksiä myös, että ei ole sellaisia yksiselitteisiä kaiken kattavia vastauksia, niin varmasti pystymme jokainen tai ainakin sellaiset ihmiset, jotka on kokenut tämmöisiä vaikeita sairauksia itse tai omassa lähipiirissänsä, että koska se olisi perusteltu noin inhimilliseltä kannalta. Mutta todella palataan varmaan tässä keskustelun kuluessa sitten näihin asioihin, mitkä mun mielestä estäisi sen, että noin niin kuin lainsäädännön tasolla ja yleisellä tasolla tämä asia niin kuin mahdollistettaisiin Suomessa.